Eli minkälaiset haasteet Åbo Svenska Teatterin iso näyttämö versus sitten se yleisötila, niin kuin, millaiset haasteet ne puitteet antaa sulle? Pieni teatteri kyseessä ja yleisö on erittäin lähellä, niin kaikki asiat mitä tekee, niin se näkyy hemmetin hyvin. Ja se luo sitten tietysti niin kuin paineita siihen suuntaan, että jokainen asia, mitä sä teet, niin sun täytyy hioa aika tarkasti. Et tosi pienet yksityiskohdat ja pienet valonsuuntaukset, niin ne vaikuttaa moniin asioihin. Se on yksi selkeä, mitä siinä tapahtuu. Ja sitten taas, että vaikka toi on niin kun yleisökapasiteetiltaan pieni ja yleisö on tosi lähellä, niin silti tuo näyttämö on suhteessa siihen aika iso. Ja varsinkin kun meillä on aika avonaiseksi tehty tuo tila. Se tarkoittaa sitä, että kaikki mitä lavalla on, niin melkein näkyy koko ajan, että se pitää sitten valolla yrittää pelata sen kanssa, että mikä näkyy, mikä ei ja minkälaista niin illuusioja ja leikkiä siinä pystytään tekemään. Et varsinaisesti meillähän ei ole, meillä on hyvin vähän semmoisia perinteisiä teatterin lavastuselementtejä, jolla rajattaisi tilaa. Et ainoa tuossa on se silta, jolla sitten vähän kasvatetaan tilaa tai pienennetään tilaa ja näin, mutta sikäli se visuaalisuus ei juurikaan muutu sen peruslavasteen myötä. Et sitten täytyy valoilla hakea niitä erilaisia paikkoja. Se on sitten ihan hyvin erilaista tehdä teatteria tai sitten tehdä isoa yleisötapahtumaa, konserttia tai telkkariohjelmaa. Se on sitten ihan asia erikseen, mutta kyllä se luovuuttahan pitää käyttää kaikessa ja on erilaiset raamit, mitä niihin on asetettu valmiiksi. Että lähtökohdat on niin eri, että ei mä tiedä, vaikuttaako se suoranaisesti siihen luovuuteen. Ja kummasta sä pidät enemmän? Voiko valita? Ei voi. Kyllä mä tykkään elää muutoksessa niin sanotusti, että vähän kaikkea. Se on hyvä ja huono. Huono puoli siinä on se, että rutiinit ei välttämättä pääse syntymään niin kuin valmiiksi tiettyjen asioiden kanssa, mutta sitten taas se pitää mielen liikkeelle